Katsottaisiko me sitten vähän konkreettisemmalla tasolla, että miten Rotary-klubi perustetaan. Mun nimi on Pekkolan Petri ja olen Tampere-Hervannan klubissa ja piirin tasolla näissä jäsenasioissa yritän vähän autella klubeja houkuttelevuusteemalla. Joo, ja mä oon Kettusen Jyri ja Lahti Salpausselkä Rotary-klubista ja mun tonttia on nämä uusien klubien ja ryhmien perustamiset ja olen niissä sitten klubien apuna ja tukena. Ja tänään me puhutaan siitä, miten uusi Rotary-klubi perustetaan ja katsotaan ihan askel kerrallaan ja käytännönläheisesti, miten se tapahtuu. Itselle saattoi kuulostaa tuossa alkuun vähän isolta tämä asia, että klubin perustaminen, että onko se jollain tavalla isokin projekti, mutta tämä on hyvät ohjeet löytyy. Meillä on tässä nyt tänään tällainen yleiskatsaus asiaan, niin tällaisia vaiheelta ikään kuin ohjeita siihen, miten voidaan tämmöinen klubin koko protokolla viedä läpi, niin käydään se tänään tässä läpi. Niin, näytetään nyt, että mitä vaiheita kannattaa seurata ja missä kohti mikäkin askel otetaan. Joo, painetaan tuosta. Noin, ja sitten aloitetaan tuosta. Joo, eli lähdetään liikkeelle. Eli ensimmäiseksi niin kannattaa ihan ottaa minuun yhteyttä, kun tällaisia suunnitelmia on tullut, niin katsotaan sitten yhdessä sitten eteenpäin. Seuraavaksi sitten lähdetään tutkimaan, että onko tarvetta sponsoriklubille tueksi. Ja sponsoriklubin avulla tämä uusi klubi saa sitten arvokasta kokemusta ja tukea toimintaan. Ja minä autan muun muassa klubin toimintamuodon ideoinnissa, alustavassa nimen hyväksymisessä. Ja on tärkeää, että uuden klubin yhdistyksen, siis rekisteröidyn yhdistyksen nimi hyväksytetään Rotarylla ennen rekisteröitymistä. Niin tällöin ei jouduta sitten tilanteeseen, että tämä nimi on jo käytössä jollakin toisella klubilla. Ja sitten mahdollisesti joudutaan sitten myöskin markkinointia ja näitä materiaaleja sitten muuttamaan, jos on lähdetty sitten jo jollakin semmoisella nimellä, mitä ei ole tutkittu, niin jo liikenteeseen. Ja tässä kannattaa muistaa ihan sieltä MyRotarysta ja Rotary Brand Centeristä saatavat kaikki tuet ja avut, että itse tuossa kun käytiin Jyrin kanssa tuolla Islannissa, niin suoritettiin ennen matkalle lähtöä aikakin kattava ja yksityiskohtainen kurssi tästä teemasta, että ehdottomasti joku siinä teidän tiimistä, joka lähtee uutta klubia suunnittelemaan, niin kannattaa sieltä käydä katsoa pienet täydennyskoulutukset. Ja sitten viestintäsuunnitelmaa kannattaa alkaa rakentamaan melkokin nopeasti, ja niin kuin äsken sanoin, siihen saa neuvoja sieltä MyRotarysta, ja niin kuin kaikki viestinnästä jotain ymmärtävät tajuaa, että se täytyy se viesti ja tarina kohdentaa sitten kyseisen perustettavan klubin teemaan liittyen oikeille tahoille, jolloin sitä tänäänkin paljon tässä korostettavaa houkuttelevuutta saadaan oikeaan suuntaan. Myös niin, totta joo, millä kanavalla vielä viestitään, sekin on tärkeää sen kohderyhmän näkökulmasta ja millä tavalla ollaan esillä. Sitten. Joo, sitten kun nämä perusasiat on kunnossa, peruspalikat niin sanotusti, niin siirrytään sitten itse siihen viestintään ja jäsenhankintaan. Ja kannattaa olla aktiivinen sosiaalisessa mediassa, luoda näkyvyyttä esimerkiksi Facebookissa, LinkedInissä ja paikallisissa medioissa. Ja tavoitteena on saada kasaan riittävän määrä perustajajäseniä, ja mitä enemmän perustajajäseniä saadaan kasaan, niin sitä vahvempi on klubin elinvoima heti jo alussa. Ja niin kuin Petri tuossa äsken mainitsikin, niin kannattaa myös kohdentaa sitä viestintää, eli puhutella yrittäjiä, vaikuttajia ja nuoria ammattilaisia ja tarjota heille konkreettinen syy liittyä mukaan toimintaan. Sitten ihan käytännön protokollaa, ydinjoukko on kasassa ja innolla lähdössä porukalla
uutta klubia perustamaan, niin pidetään järjestäytymiskokous ja valitaan toimihenkilöt, pressaa ja sihteeriä ja hallituksen jäseniä ja niin edespäin. Siitä varmasti löytyy täältä olemassa olevasta Rotary-organisaatioista kyllä sitten neuvoa ja tukea. Ja sitten päätetään tällaisia voisiko sanoa toimintatapaohjeita, sääntöjä, missä kokoonnutaan, miten kokoukset pidetään, onko niitä viikoittain, 2 kuussa, onko ne hybridinä, livenä vai minkälaisia ne on, niin nämä kaikki siinä kohtaa sitten sovitaan. Et tietenkin sitten jäsenmaksut täytyy sopia selkeästi ja ne kattaa muun muassa sitten Rotary Internationalin ja piirin jäsenmaksut, lehdet ja muut mahdolliset kulut. Ja sitten, mikä on myös tärkeä asia, niin on, että hyväksytään Rotaryn standardisäännöt ja kirjoitetaan myöskin klubin omat säännöt, jotka räätälöidään sitten nimenomaan sille klubille sitten omat säännöt. Ja sitten kun kaikki on valmista, niin täytetään uuden klubin hakemus ja liitetään mukaan perustajajäsenten lista. Ja lopuksi nämä paperit sitten toimitetaan kuvernöörille ja sitä kautta sitten Rotary Internationalille. Ja kannattaa muistaa myöskin maksaa tämä charterin jäsenmaksu. Ja kun sitten hyväksyntä on tullut, niin kyllä se sitten on pienen juhlan paikka. Eli aina kannattaa sitten myöskin juhlia tätä charterin, eli tämän klubin perustamisoikeuden saamista. Ja se ei ole pelkkä juhla tämä charterin saaminen, mutta se on myöskin tämmöinen julkinen lanseeraus ja se on myöskin hyvä tilaisuus saada myöskin medianäkyvyyttä ja lisää jäseniä klubille sitten samaan aikaan. Ja näkyvyys on myöskin tässä alussa tärkeää ja se rakentaa klubille identiteetin ja auttaa vetämään lisää innokkaita mukaan klubiin. Ja muistetaan, että uuden klubin tarina lähtee liikkeelle jo ensimmäisestä näkyvästä askeleesta. Joo, eli ollaan nyt oikeasti aktiivisia. Me ollaan paljon tässä nyt havaittu sitä, että tämä voi olla tämän uuden ajan ratkaisu Rotaryn kasvuun ja me oikeasti tarvitaan ihmisiä, joilla on sitä tahtoa ja vähän suunnitelmallisuutta, ehkä valmius vähän tehdä paperitöitä, mutta ennen kaikkea niin pitää nähdä tässä, että nyt on tähän tilanteeseen tapa saada oikeasti jotain merkityksellistä aikaan, mutta me ollaan apuna täällä, että se on pointti, mikä tässä yritetään juurikin sanoa, että yksin ei tarvitse olla, mutta tietynlaista tahtoa ja omistautumista tälle matkalle on oltava. Rakennetaan sellainen yhteisö ja tällaiset klubit, niin kuin tiedetään, niin ne voi olla oikeasti vuosikymmenien projekteja sitten, kun ne hyvin saadaan liikenteeseen. Ja niin kuin tuossa Petri just niin kuin sanoi, niin nyt on oikea hetki aloittaa ja rakennetaan tulevaisuuden Rotaria yhdessä. Ja nämä uudet perustettavat klubit niin tarvitsee jo olemassa olevien klubien tukea ja apua ja mahdollisesti sieltä sitten niin kuin tämmöistä hallinnollista apua ja tukea myöskin. Eli nämä uudet klubit ei missään nimessä välttämättä ole mitenkään irrallisia omia, vaan ovat hyvin myöskin sitten sidoksissa sitten tähän jo olemassa olevaan klubirakenteeseen. Lähdetään uusia klubeja perustamaan, apua ja tukea on saatavilla. Se on moro.